Moro. Eli mulla olisi tässä nyt tokue abrigot nenänuskaa. Ja se ei ole sellaisessa nenänuska kiekossa, vaan tällaisessa minibulletissa, joka on ihan kätevä. Ja voisin itse asiassa näyttää, miten tätä sen saa täytettyä, jos sitä tyhjenee. Eli pohja voi pyörittää irti ja sinne saa sit lisättyä nenänuskaa. Mä saa avata sitä. Siis se lähtee ihan kierittämällä. Tarkenna. No eipä se astu tarkenna. Joo, eli tällaista. Eli tätä aika helppo käyttää, jos mä näytän. Tässä on tällainen pyörivä nappula. Sä laitat sen eka soittamaan alaspäin. Ja sit sä voit pistää tän väärinpäin ja koputat näin. Sit sä käännät tän nappulan taas ylöspäin. Silloin se kaikki nenän, tai ei kaikki, mutta se tietty määrä menee tuonne. Tuolla on ruskeata jauhaa. Sitten kannat sä vaan jauhaimees ja vedät sisään. Näin. Eli nyt tohon tyhjä. Ihan raikasta tavaraa, ei kirvele kauheasti, ei tuu vedet silmille tai mitään. Nyt ei oo kauheat nuuskavarasta, kuten tällaista käy tehdä kokeilunäytelmä, mikä tavallisesti miten nenänuuskaa käytetään, mutta tällaistahan rento silloin tällä vetää. Et joo, me olemme nenänuuskaa, sit viedään karaokein. Vaikka mä tupakkaakin ihan polta joskus. Mut palaillaan. Se olisi sitten moro.